työkaverit on ihan loistavia. Että on hyvä porukka. Minä olen Kansikkaan Antti ja töissä Powertech Groupissa ja toimin Hietasen pajan asennuksen kymppinä. Tilauskonepaja ja Kaarniemen päässä valmistetaan osat ja komponentit ja sitten osat just tulee ostotavarana ja sitten täällä Hietasen päässä kokoonpanna eri asiakkaille isoja yrityksiä, mitkä toimittaa sitten kokonaisia laitteita esimerkiksi metsäteollisuuteen. Olen alun perin käynyt laitosasentajalinjan, joka varmaan vastaa jotain asentajakoneista ja linjaa nykypäivään. Sitten sieltä muljahin vanhan Kymi 10 konekunnossapitokouluun. Ja aina on tykännyt käsillä tehdä ja rakentaa koneita ja kasailla, eli sitä rata. Tässä nyt firmassa tosiaan sen 4 vuotta ollut, niin tässä on kyllä mielenkiintoista se, että ei ole ihan kaikki päivät, ei ole samanlaisia, tulee erilaisia uusia laitteita ja tykkää niin kuin semmoisista haasteista, että jotain laitetta ei ole esimerkiksi ikinä kokoonpannut, saa siitä piirustukset ja rakenteen ja sen mukaan lyö sitten nippuu sen, niin se tekee siitä niin kuin siistin siitä hommasta. No, on erilainen ikäjakauma, on nuoresta vähän vanhempaa kaveria, eli parikymppisestä 60-vuotiaaseen löytyy ja yhteen sävel kyllä löytyy sitten tekemällä. Porukallahan me paljon tuossa kasaillaan noita ja keskustellaan ja huumori on meillä kyllä valttia ollut, että se on kova huuto. Voin suositella firmaa, tää on hyvä meininki ja oma aloitteisuutta, rohkeaa kaveri, joka vaan tykkää tehdä töitä, niin ilman muuta sellaiselle töitä löytyy.